Voit sanaa kysyä Marko Jamaan rummuista. Osaat aika hienosti soittaa kitaraa, se voi sanoa en oi. Eikä rumpalikaan toisaalta pyhiä, no, eikä bassistikaan en oi. Mutta mitäs pitäis? Ei mitään. Ihan tyhjä kummaa ajatus on niin sanotaan en oi. Kysykää ihmeessä ihan mistä vaan, bassohetkeistä, rummuista, kitarasta, vahvistajasta, no, ihan soittotekniikasta, mistä vaan. Mä voin pinistä kertoa sen verran. Tässä on nykyään No, sanotaan vaikka näin. Kaksi kanavaa. Sanotaan nyt vaikka näin, että siinä on kaksi kanavaa. Elikkä... Aloitetaan täältä näin. Varmaan tuolta ylhäältä saa niinku sellaisia lappuja. Joo. No sentään hyvä juttu. No ylhäältä saa varmaan lappuja, niissä on kaiken näkyy. Esittelet sä vain mä. No, hieman sinä en ole. Ahaa, selvä. Miettii, että siellä on sellainen lappu, missä on kaikki, niin niinku valmiiksi säätelit, niin paljon miettii. Niinku vanha 5-8 pinin säädöt esimerkiksi. Mulla on tässä nyt 5-8 pinin säädöt tässä ensimmäisessä kanavassa. Anteeksi. Se mitä sä äsken kuulit. Anteeksi. Sitten sitä pitää ostaa kaiken näköisiä boostereita, jos haluaa säröä. Tässä toisessa kanavassa on sitten, tässä on niinku kanavanvaihtaja. Niin kuin toimii tälleen. Ja täällä on veli, mikä näyttää, mikä kanava on käytössä. Täältä gainia lisää näillä. Täältä saa näitä särösoundeja samaten kuin näitä boostereita. Ja surinat lisääntyy sitten kyllä. Mut volumet on sitä aika lujia, ja mä voin näyttää niitä koskaan. Ja niin periaatteessa ei tarvi boosteria enää. Niin voi laittaa tuonne toiseen kanavaan. Suoraan semmoisen särösaunin, esimerkiksi jos haluaa soittaa sooloja särösaunilla ja kompata puhtaalla, niin voi käyttää tätä ykköskanavaa ja laittaa sieltä puhtaita soundeja. Ja sitten täältä kakkoskanavalta laittaa särösaunit niin kuin soolonajaksi. Jolloin siinä periaatteessa säästyy muutama markka. Eikä tule mitään. Pedaleita niin isoja kasoja. Vaikka kyllä mullakin niin pedaleita on tuo lavalla, mutta periaatteessa ei tarvii mitään muuta kuin. Tässä on vielä se, että tämä voisi ottaa himassakin. Kohtalaiset tai treenata kohtalaisen särös. Läkää pistäkö mua pahalle, mä menen kuuntelemaan diippurupeen mun musiikkia. No, selvä. Tästä pahin uutta musiikkia toisaalta. Sovitaan näin. Läkää pistäkö kukaan pahalle. No. Elikkä... Uudet soundi on tollanen. Kaikki on niin. Joo, näkyy se. Mutta mielenkiintoista sinänsä. Palvelusta tapahtuu mielenkiintoista. Treenata naapureita häiritsemättä. Terve vaan ja samoin tavataan noin. Tuo vaan käymään. Terve vaan. Vähden päästä noin. Aika hyvin muuten osaat soittaa. Ihan tosi, ei mikään turha juttu ja noin. Terve, tavataan joskus ja noin. Morjestaan, kun aktiivinen sanoo, kun mä saan nää oikko huomioon ja noin. Noin. Tuo käymään, osta levy noin. Eikä muuten turhe. Mun on pakko ottaa levyä. Ai vielä mennyt. Odotan. No, kumminkin morjesta, anteeksi kertaan, että mä huomasin, että mä häirittin vähän noin. Anteeksi, eikä ollut tarkoitus muuten. Noin. Niin revoksiin. Paas, niin toistolle päin. Kaikki pois. Kyllä juhua ero. Humeet maistuu ja noin. No, se oli hyvin sanottu. Noin. Noin. Eli tästä toisesta kanavasta.